Oikein hyytävää lokakuista iltaa kaikki rakkaat katselijat ja tervetuloa tänne Ossin Leffa-arkisto-kanavalle sekä tietenkin Kauhun 31 päivää videosarjan pariin, jossa me käydään yksi kauhuelokuva läpi jokaisena lokakuun päivänä. Nyt me ollaan tässä videosarjassa junnattu aika pitkään tuossa 60- ja 70-luvun taitteessa. Kaksi viimeisintä jaksoa me olemme junnanneet vuodessa 1972, ja me junnaamme vielä tämän päivän jakson vuodessa 1972. Mutta tänään meillä on käsittelyssä Don't Torture a Duckling, eli Lucio Fulcin elokuva. Tämän elokuvan kohdalla tullaan taas vähän siihen, että onko tämä niin hirveästi kauhua. Sama pohdittiin eilen ton Season of the Witch-jakson parissa. Koska tää on enemmän tommonen niin kuin giallo-murhamysteeri-elokuva. Tämähän on näitä harvoja elokuvia, mitä mä valitsin tähän Kauhun 31 päivää videosarjaan, mitä mä en ollut nähnyt aikaisemmin. Ja täytyy tälleen alkuun heti mainita, että oli ihan positiivinen yllätys kyllä. Toki en mä epäillyt, että Lucio Fulci tekisi mitenkään huonoa elokuvaa, mutta mä oon vaan tottunut katsomaan hänen zombielokuvia ja vähän ehkä goreisempia leffoja. Fulcihan on tullut tunnetuksi elokuvista Zombie Flesh Eaters. Sitten Lucio Fulcilta varmaan aika moni tietää tämän Gates of Hell-trilogian, mihin kuuluu City of the Living Dead, House by the Cemetery sekä sitten The Beyond. Tämä elokuva kertoo pienestä italialaisesta kylästä, missä nuoria poikia alkaa kuolla mystisesti. Tässä elokuvassa on tämmönen ikään kuin noita-hahmo, eli tämmönen, no, ehkä kai vähän hulluksi tullut nainen, joka harjoittelee jonkin näköistä voodoo-settiä tai jotain vastaavaa. Niin totta kai kyläläiset epäilevät tätä naista näistä murhista. Pikkuhiljaa elokuvan aikana meille esitellään muitakin hahmoja. No itse asiassa nämä kaikki uhrit, nämä pikkupojat, mitä tässä on, niin ne esitellään meille tässä elokuvassa alkuun vähän niin kuin päähahmoina ja niin edespäin, mutta niille pojille kyllä käy kalpaten. Eli osa päähahmoista kuolee jo leffan ekan puoliskon aikana. Mutta meille tuodaan lisää päähahmoja. Yksi tämmönen toimittajamies, joka tutkii näitä murhia tai no, tekee semmoista itsenäistä tutkimista ilman poliisin lupaa, mutta kuitenkin haluaa tehdä jonkun lehtijutun näistä ja haluaa tietysti selvittää yhtä lailla kuin poliisikin, että mitä hittoa on tapahtunut. Sitten meillä on tämmönen Barbara Bouchettin näyttelemä Patricia, joka on, no sen lisäksi, että hän on erittäin hyvän näköinen nainen, niin hän on myöskin tämmöinen rikas, tai hänen isänsä on rikas, hän on tämmöisen niin kuin rikkaan miehen tytär, joka asuu täällä pikkukylässä hienossa talossa, sen takia, että se pääsisi eroon suurkaupungin tämmöisistä niin kuin houkutuksista ja muista tämmöisistä paheista. Ja by the way, tässä on yksi aika pitkä kohtaus, missä tämä Patricia on ihan ilkoisen avasti. No anyways, tämä Patricia tutustuu tähän toimittajamieheen ja sitten vähän yhdessä niin kuin ihmettelee siinä näitä juttuja, koska ensin tämä toimittaja epäilee, että tämä Patricia olisi tappanut sitten näitä nuoria poikia, koska se nyt on sattunut olemaan vähän niin kuin niillä tapahtumapaikoilla. Sekä poliisillakin on omat epäilyksensä tästä, koska no, se muija vaan tekee kaikkea outoa shittia tässä leffassa, niin se on epäilyksen alaisena automaattisesti. Kuvaan astuu myös kylän pastori, joka on no, näiden kaikkien poikien tämmöinen hengellinen johtaja, tai no ei nyt hengellinen johtaja, mutta kuitenkin tämmöinen niin kuin vähän isähahmo. Sitten tämän elokuvan kannessa olevat tämmönen kuuromykkätyttö, tai en mä muista oliko se kuuro, mutta ainakin mykkätyttö, joka oli vähän pikkasen jälkeen jäänyt. Hän on sitten isossa roolissa tässä elokuvassa myöskin, mutta mä en halua paljastaa sen enempää, koska en halua spoilata tämän elokuvan loppua kellekään, jos joku haluaa tämän katsella. Eli tää on aika tämmönen perusgiallo-elokuva. Meille esitellään koko ajan niinku näitä red herringejä, että niinku, joo, nyt toi on varmasti se syyllinen. Ei kun hei, se onkin, sen täytyykin olla toi hahmo, toi on tappanut ne lapset. Ja sit sä rupeat niinku miettimään jossain vaiheessa, ehkä nämä kaksi on kimpassa tappanut näitä lapsia ja niin edespäin. Eli just tämmöstä katsojan johdattelua, että yritetään niinku koko ajan viedä sitä niinku siihen suuntaan, että
katsoja epäilisi juuri tätä kyseistä hahmoa nyt. Mutta oho, nyt se hahmo kuolikin, se ei voinutkaan olla se. Ja jos on katsonut enemmän giallo-elokuvia ja tämän tyyppisiä elokuvia ylipäätänsä murhamysteereitä, niin aika äkkiä senkin arvaa, että kuka on niiden murhien takana. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että Lucio Fulci on onnistunut tuomaan tietynlaisen lisämausteen tähän genreen, vähän samalla tavalla kuin Dario Argento. Vaikka Lucio Fulci ei lähde tässä silleen niin kuin revittelemään kauheasti niin kuin gore-juttuja ja tämmöisten kanssa, niin silti tässä näkyy semmoinen fulkimainen ote. Se, mikä mua jäi tässä elokuvassa vähän hämäämään, oli se, että tässä on niin kuin käytetty chapteria, tai siis silleen, niin kuin, että tässä tulee yhtäkkiä kesken elokuva vaan end of chapter one, ja sitten tulee start of chapter two. Se oli niin kuin, sillä ei ollut mitään niin kuin pointtia tässä. Jotkut erikoistehosteet on vähän hassuja. Yksi poika, joka on niin kuin kuristettu ja hukutettu johonkin kylän kaivoon, tai semmoiseen vesialtaaseen, niin se on ihan selkeä nukke. Sitä näytetään silleen hetken aikaa silleen niin kuin tön. Mut oli vaan naurun purskahdus, kun mä näin sen, kun mä olin silleen, ei vittu. Se on niin selkeä nukke. Vaikka ei se nyt mitään hauskaa yleisesti ole, että jotain pikku poikia murhataan, mutta siis niin kuin se efekti vaan oli mun mielestä huvittava. Ja sitten elokuvan loppukohtauksessa paljastan sen verran, että murhaaja tippuu kalliolta alas ja Lucio Fulcilla oli jonkinnäköinen tarve sitten niin kuin tehdä siihen niin kuin kore-efekti mukaan, eli sillä, että kun se tippuu, no semmonen nukke tippuu kalliota myöten alas, niin sen naama niin kuin pirstaloituu siinä niin kuin matkalla, kun se osuu siihen kallioon, ja mä olin silleen, että niin kuin, mitä helvettiä, mä olin silleen, että niin absurdin näköinen kohta, että pitää vaan niin kuin itse nähdä, mutta joo, siis tyyppi tippuu kalliota alas, ja sit se niin kuin se tippuu niin läheltä sitä kallioa, että sen naama niin kuin osuu aina sen kallion välillä. Sitten siitä no, nukesta lähtee jotain niin kuin verijuttuja, jotain paloja lentelee ja tällaista näissä. Se oli jotenkin huvittavaa. Vaikka ne gore-efektit ei ollut mitään ihan top-notch tässä, kuten vaikka Lucio Fulcin myöhemmissä töissä, niin silti mun mielestä kohtaus, missä tämä niin sanottu noidaksi haukuttu nainen hakataan sitten henkihieveriin niin kuin ketjuilla ja pesäpallomailla ja tämmöisillä vastaavilla, niin siihen kun sille tulee niin kuin iskuja ja ne on sitten niin kuin maskeerattu, niin se oli kyllä tosi niin kuin iljettävän oloinen kohtaus kyllä. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä on tosi nihilistinen elokuva. Tässä kyllä kaikki niin kuin on tosi semmoista karua ja rankkaa. Ja tässä elokuvan alkupuolella on semmoinen kohtaus, missä tämä Patricia on siis alasti siellä sen jossain solariumhuoneessa tai jossain tämmöisessä, ainakin se niinku alasti siellä ottaa niinku jotain, mutta sillä on sitten tämmönen niinku palvelusnainen, joka niinku tekee sille ruokaa ja tiskaa ja siivoo ja tälleen näin, ja yksi näistä pojista on sitten sen palvelusnaisen poika, ja sitten se sanoo se äiti sille, että vieppäs tälle Patriisialle nyt tästä niinku aamupalasille niinku sinne yläkertaan, ja sitten se poika vie sinne, ja sitten se alkaa niinku se Patricia niinku vähän vihjailee sille kaikkeen, että joo, ootko sä ollut paljon naisten kanssa, kun se makaa siinä alasti silleen, ja sitten poika on silleen ihan niinku tuppisuuna siinä. Sitten se niinku silleen kiusattelee sitä, jotain niinku semmoista 12-vuotiaan poikaa, niinku mä olin vähän silleen, että okei. Et kyllä siinä semmoinen pieni pedofilia-vipa tuli ja näin. Mutta tätä elokuvaa kyllä kritisoitiin aikanaan tosi kovastikin, että tämä oli tosi raju otos niin kuin tähän genreen ylipäätänsä. Kaikkien näiden tämmöisten pedofiilivihjailuiden ja sitten niin kuin sen takia, että uhrit on nuoria poikia. Mutta joo, kyllä mä tolle 7/10 pistettä annan, että kyllä toi oli ihan hyvä suoritus Fulcilta ehdottomasti, ja kyllä toi niin kuin piti otteessaan koko ajan, että sua kiinnosti koko ajan, että mitä siinä elokuvassa tapahtuu. Mutta vähän tälleen, kun on kattonut gialloja tosi paljon elämän aikana, niin noita ei niinku jaksa ylistää ihan liikaa enää tässä vaiheessa. Et jos oikeesti ei ole mikään semmoinen todella, todella hyvä giallo kyseessä. Kuten esimerkiksi vaikka Dario Argenton Tenebro, se on ihan sika hyvä elokuva. Mutta joo, ei mitään, nähdään huomenna sitten seuraavassa jaksossa. Silloin me hypätään jo muutama vuosi eteenpäin ja palataan amerikkalaisen elokuvan pariin.
Siihen asti, näkemiin.